Terve! Terve! Mun nimi on Matti Hirvonen ja tällä videolla mä näytän sulle, miten sä asetat yksinkertaisen tavoitteen seurannan Google Analyticsissa. Vaikka tää on aika yksinkertainen toimenpide, niin tää toimii käytännössä suurimmalle osalle nettisivuista, joilla esimerkiksi kerätään yhteydenottoja tai uutiskirjetilaajia, niin tää prosessi toimii hyvin helposti. Eli käytännössä mä oon nyt kirjautunut Google Analyticsiin ja on klikannut sieltä oikeasta yläkulmasta kohtaa järjestelmän valvoja, eli se on tässä oikeassa laidassa. Sen lisäksi mulla on tässä esimerkkisivu esillä, jolle mä tuun asentamaan tämän tavoiteseurannan. Ensimmäinen steppi on se, että sä täytät sen lomakkeen siellä sun kotisivuillas ja katot, mihin osoitteeseen se käyttäjä ohjataan sen jälkeen, kun se on täyttänyt sen yhteydenottolomakkeen tai muun tavoitteen. Eli käytännössä tämä määritellään Google Analyticsin tämä tavoite sen perusteella, mihin se käyttäjä ohjataan, mihin tiettyyn nettisivulle sen jälkeen, kun tavoite on saavutettu. Ja kun ihminen käy siinä tietyllä nettisivulla, niin silloin Google Analytics huomaa, että okei, nyt on tavoite saavutettu ja se näkyy tuolla tilastoissa. Eli mä täytän nyt tämän lomakkeen ensin malliksi, jotta me nähdään, mihin osoitteeseen mut ohjataan sen jälkeen, kun mä klikkaan tuosta yhteydenoton toteutuneen. Eli nyt huomataan täältä ylälaidasta, että tämä osoite on täällä kiitos.html. Ja käytännössä nyt mun pitää vaan kertoa Google Analyticsille, että kun ihminen käy osoitteessa kiitos.html, niin tavoite on saavutettu. Ja samat sun kotisivujen tapauksessa voi olla vaikka thankyou.php tai mikä muu tahansa. Okei. Sitten mä klikkaan täältä oikeasta laidasta kohtaa tavoitteet, eli täältä Google Analyticsista. Ja täältä sitten nappia luo tavoite. Käytännössä tälle tavoitteelle annetaan ensin nimi. Se on vaan sua ittees varten, sä voit määritellä sen kuvaamaan sitä tavoitetta, mikä siinä saavutetaan. Sitten tyypiksi valitaan kohde, eli kohde tarkoittaa sitä, että se on se tietty sivu, jolla ihminen käy kun tavoite toteutuu. Klikataan seuraava vaihe. Tähän kohdekohtaan sitten kirjoitetaan käytännössä tämä osoite täältä eli kiitos.html, tai kopioidaan näin. Sitten tavoitteelle voidaan asettaa halutessa arvo, eli käytännössä jos sä tiedät, että yksi liidi vaikka on sille 5 € arvoinen, niin sä voit asettaa se tonne, jolloin helpottaa hieman sitä mittaamista ja seurantaa euromääräisesti. Tavoitteelle voidaan asettaa myös kanava. Tässä esimerkkitapauksessa semmoista ei nyt aseteta, mutta käytännössä esimerkiksi verkkokaupan tapauksessa pystytään määrittelemään ne stepit, millä sivulla ihminen käy siinä, kun se on tekemässä sitä tavoitetta, eli vaikka maksutietojen syöttäminen, postitusosoitteen valinta ja niin edelleen, ja pystytään näkemään selkeästi, että missä vaiheessa ihmisiä tippuu pois. Mutta tämmöisellä peruskotisivulla harvemmin on semmoista selkeää kanavaa, niin sitä ei määritellä. Sitten tässä on tämmöinen nappi tai linkki, kun vahvistat tämä tavoite. Ja käytännössä tämä näyttää sitten, että onko viimeisen 7 päivän aikana täällä tilastoissa näitä sun määrittelemiä tavoitteita tapahtunut. Tässä esimerkissä niitä ei ole tapahtunut, mutta jos sä tiedät sun kotisivujen tapauksessa, että tavoitteita on tapahtunut, ja tuossa lukee 0%, niin sitten sulla on todennäköisesti tämä osoite täällä väärin, eli tarkista se uudestaan. Sen jälkeen vaan klikataan luo tavoite. Nyt me on käytännössä luotu tavoite, ja tästä päivästä lähtien, kun se tavoite on luotu, niin sinne alkaa sinne Google Analyticsin kertymään tietoa, että esimerkiksi eri liikenteen lähteistä, millä prosentilla on tavoitteita saavutettu ja niin edelleen. Tämä ei tule tämä tilasto takautuvasti, eli sen takia tietysti analytiikka pitäisi ottaa mahdollisimman hyvin mahdollisimman alussa käyttöön, koska muuten menetetään dataa, jota ei myöhemmin enää saa takaisin. Tässä oli tämä ohjevideo, toivottavasti oli hyötyä. Jos haluat jatkossa vastaavia, niin tilaa tämä YouTube-kanava ja pysyt menossa mukana. Kiitos!